What up? Me ollaan Blind Channel ja nyt on aika selvittää bändin roolit ja selvitetään, mitkä näistä seuraavista väittämistä osuu kellekin kohdalle. Ensimmäisenä, yeah but are you ready? Aina. Kuka mainitsi ekana UMK:hon osallistumisesta? Joonas. Ei tähän mitään lisättävää, it is what it is. Sorry. Kuka on useimmiten myöhässä treeneistä? Kyllä mä väitän, että Mikko. Kyllä. Se on varmaan, mä kans sanon, että se on niin mukavuuden halunnut jossain lämpimässä suihkussa. Mä oon joskus vähän nukkunut ehkä pommiin. En monesti. Niin, kyllä se saa sitten noottia ja pientä fyysistä lämpöä sitten siitä rangaistuksesta. Se on, kuuluu asia. Kuka on aina ajoissa ottamassa aikaa muiden saapumista paikalle? No se on kyllä jatkuvasti Joel silloin heti. What? Se on Joonas. Ei, mä olin sanonut Olli. Mitä helvettiä? Saa vaan ajoas. Toisaalta se on myös kyllä Tommi, koska Tommi ottaa kaikki autolla kyytiin. Niin, mutta mä en ikinä kato kelloa. Totta. Kyllä sä oot niin tarkka, sä teet kaikki listoja asioista ja sä oot silleen niinku... Mut siis se on kyllä Joel, joka ei jaksa todellakaan vain enää. Kerran mä olin tulossa jo mun kämpiltä niin ulos, mä näin sen auton ja sit mä olin 3 metrin päässä siitä autosta, niin se auto lähtee ajamaan. Sitten mä katson WhatsAppia. WhatsAppi on tullut viesti, en jaksanut enää odottaa. Se oli aivan kauhea fightti silloin. Niin oli. Niin. Korva. Me selvitettiin. Meinas tullut avioeroon. Sit Aleksin piti soittaa, että okei, että Joel lupasi tarjota sulle pullotahvit. Se oli mun ensimmäinen viikko bändissä. Joel soitti mulle, että Porko on ihan raivona, se varmaan lähtee bändistä. Ja sit, mä en kyllä voi kuvitella Joonasta raivona. Kyllä olisi oikeesti, kun se huutaa silleen holtittomasti. Kenellä on erikoisin tapa valmistautua keikalla? YKK. No siitä tavasta ei tarvitse puhua. siitä ei ehkä puhuta. Se tapa voi jäädä mysteeri. Ei kestä päivänvalo. Kuka puhuu leveintä Oulua? YKK. Siis Ollihan selkeästi. Mä väitän, että vaikka Niko on muuttanut stadiin, niin... Eikö siis sillä on 2 modea. Se puhuu välillä, siis sillä on niinku stadin modea, se puhuu niin pahaa stadia, ettei mitään järkeä. Se sanoo fai, että vittu kaikki sporat, kaikki. Mut sitten kun se menee Ouluun, niin se ei sen tarvi olla kuin päivä tai 2 päivä siellä, niin sit se tulee takas. Se on aivan suoraan, kun se olisi keitetty. Helvet! Se tulee lempeästi. Kattilassa. Se lähdetään Helsingistä niin, ajamaan Ouluun päin. Siinä on 2 modea. Jyväskylässä tulee se 2 mode sitten päälle. Niin joo, 2 mode. Oulun mode. Alter ego. Turo. Kuka on eniten rockistara? YKK. Aika selkeä. Osoittaako kaikki mua? No mä osoitan myös itseäni. Miltä tuntuu? Mä osoitan sua. Okei. Bändissä on aina oltava yksi diiva, niin kyllä se on Joel on se. Kuka on chilleen jätkä? YKK. Tää ei ollut vaikea valita. Silleen niinku... Tommi ei välttämättä puhu paljon, mutta se puhuu asiaa. Kuka on aina haipeissa? YKK. Okei. Okay. Sä oot kyllä semmonen positiivari. Yes, ei se tarvita siis haippi on ihan eri asia. Hyvä meini. Hyvä jätkä. Tää on tosi kiva. Tosi kivasti menee kai. Kuka on porukan vitsiniekka? 1, 2, 3. Mitä? Tomi on pahin vitsineikka, mutta ne ei aina kestä välttämättä päiväpaloja. Kuka on aina väsynyt? YKK. Tää nyt meni jotenkin ihan okay, niinkään okay, siis perusteellista. Mä haluun vaihtaa. Tää meni vähän sekavasti. Tää meni vähän... Mut en mä tiedä... Miks sä olet mua? Miks mä olisin väsynyt? No ei, kyllä se on kyllä ihan totta. Mä soitin niin. Olli. Aina kun mä soitan Ollille jonkun videopuhelun, niin se olisikin pyöräilemässä. Niin. Ja, mutta Olli on siellä, pitää laittaa rundilla 18 herätystä, että lähetään edes rundilla. Niin, totta. Niin. Totta. Jep, mä vaan nukun hyvin. Siis se on, jos joudut Ollin kanssa samaan hotellihuoneeseen, niin 5.30-7.30 on niin jotain black metalia herätysäänenä. Sitten se ei silti herää, sitten sitä pitää alkaa heittelemään jollain tavaroilla. Niin. Kenellä on erikoisin musiikkimaku? 1, 2, 3. Sille... Mikä se oli, Tommi? Niin mä kuuntelen musiikkia. Tommi, mikä se oli se ensimmäinen CD, minkä sä olet ikinä ostanut? Ensimmäinen CD, minkä mä ikinä olen saanut joskus pentuna, niin joulumontalevy. Sitten mulla oli Antti niin. Tuisku, että oli tää vitu Idols-levy. Toimii. Todella aika. Kuka hakeutuu aina ongelmiin? 1,
kaksi, kolme. What? Miks? Kenellä käy parhaiten flaksi? Tää nyt on ihan selkeä. Yksi, kaksi, kolme. Kuka tajuaa vitsit aina myöhässä? Y-ka-ko. Siis se on kyllä niin. Minä? No sinä oot. Miten niin? Se menee aina... Ei, mä itseasiassa vaihasin jo. Okei. Eikö porko ei tajua vitsejä ollenkaan? Disclaimer, me katsottiin semmonen video, missä semmonen ankka avasi suun ja sit siitä oli editoitu semmonen koira haukkuminen siihen päälle. Editoitu. Ei tietenkään ankkaa hauku, niin joo, no seuraavana päivänä autosta oli vielä. Ymmärrät, miten siitä ankasta lähtee. Ketä joutuu vahtimaan viihteellä? Yksi, kaksi, kolme. I'm sorry, bro. No, me ollaan porukka täällä... sun perässä juostu ympäri Ilosaari tai Joensuuta, kun sä hävisit. Ja sitten sä heräsit toisen... Mä oon tehnyt samaa Saksassa jossain. Mikäs se kaupunki? Kaveri menee aina hukkaan. Siis kuka se ehotti, että porukkaan pitäisi kiinnittää GoPro, kun lähdetään viihteelle. Niin GoPro kiinni ja sitten seuraavana päivänä voitaisiin katsella, että missä kaikkialla se on ollut. Tää oli viimeinen väittämä. Kiitos! Kiitos tästä. Nähdään taas. Mitä vittua sä ajattelet sitä puhelinta sinne?